sitten meillä on Julius PvP. Nyt otetaan semmonen kanssa. Oi. 2 videoa yhdessä päivässä. OP, hei, OP. 3 videoa muuten. Niin, 3. Koska äsken tuli 1. Tai siis mehän ollaan tehty ennen tätä. Oi, mä tipuin! Mulle jäi 3,5 HP. Sä et Mä tapoin jonkun. Nyt jo! Niin. Millä se tapoi? Se vaan tuli mun saarelle ja sitten mä hakkasin sitä aironkirveellä. Millä? Rautakirveellä. Mulla on vaan rautahakku. Mä tiputan taas. Mä tapoin taas jonkun. Etkä vaan tappaa. Sä oot hirveen väkivaltainen ihminen. No mä vaan killaan niitä, koska mä oon ihan OP. Mä oon ylivoimainen. Kaikko sä oot parempi kuin Subetsi vasten? No sä sanoit, että mä en oo parempi kuin Subetsi. Et sä joskus oo. Kyllä sä joskus oot kuollut niille. No arvaa miten. On näin. Ehkä nyt mä en oo kovin hyvä PvPssä, mutta arvaa mä kuolin. Niin arvaa miksi mä en oo nyt kovin hyvä PvPssä. Mun tää vanha hiiri meni rikki.